papukaijoja ja kissoja. Epäloogisuus, yllättävät viholliset, oudot tapahtumat, kaupungit. Tietää, että on monta kun aika ja paikka ovat outoja. Järvellä on ankka, joka kelluu, joka imee salamoita. Ja mä lähden pakoon siitä. Painajaisissa oli staattista, häiristyvää, rätisevää häiriötä. Mä tajun, että se on uni, kun mä tipun. Ja mä en kuole. Se oli siisti pudotus. Mä luulin, sä kuolisit, mutta hyvinhän se meni. Oli vähän naamia. Polvi, onko sulla laastaria? Ei, totta kai, nyt kissalla on tässä sellainen laastari. Unessa ei mikään onnistu. Ja kaikki sukulaiset on paikalla. Joko nyt olis valmista? Äitis ja minä ollaan tosi pettyneitä. Ja sinä? Ei vielä onnistu. Ei se siltä näy. Voi ei. Mä haluan jatkaa siellä partiossa vielä. Kyllä tää vielä onnistuu. Minä kävelen, lapsi. Senkin huonosti. Toistuva teema mun unissa. Sellainen jatkuva juttu on ollut se, että mulle tutut ihmiset on kesken kaiken muuttunut Disney-hahmoiksi. Äiti laittaa ruokaa. Siemenet. Tosi kiva nähdä sua. Istumaan alas. Joskus unessa mun peilikuva on irrallinen musta. Olet lihonnut. Ei toi tuu mahtumaan sun päälle. Otetaan se pois. Täytyyhän mun mahtua mun päälle. Ja tunnelma on intensiivisempi koko ajan. Älä edes kato sinne. Se ei tuu mahtumaan. Nyt meidän pitäisi päästä liikkeelle. Meillä on kiire. Mä oon tuolla. Ja mä oon tässä. Ja sun pitäisi olla tuolla. En mä pääse mihinkään. Maali.
ei tuu mahtumaan sun päälle. Sä et tuu etsimään. Siis missä mä oon? Sinä olet Meksikossa. Haluatko sinä tekilää? Nuolekin on kätesi tässä suola. Nuole. Turisti! Oletko muuten huomannut, että olen oikeasti Aasi? Joo. Unessa esineet voivat joskus muuttaa kokoa mahdottoman suuriksi tai mahdottoman pieniksi. Mikä voit ratsastaa minulla? Ota tämä sormus sormeesi. Minä voin mennä tästä kokonaan läpi. Joo. En näe mitään. Mä kuulen. Mitä? Kuulen jotain. Kuulen. Niin, kuulen. Hei, Petteri, oikeesti. Pitikö sun hankin vielä toinen kissa? Ollaanko me Schrödingerin laatikossa? Ollaan. Onko se jotain ongelma sen kanssa? Joku on aika iso ongelma. Täältä ei pääse välttämättä pois elävänä. Onko se joku juutalainen vai? Kun eläimiä vaijaa, niin rentoutuu. Olkaa hiljaa nyt siellä laatikossa! Kyllä, herra Schrödinger. Haluatko siellä Schrödinger vähän tupakkaa? Mä en ole varma. Onko sä ensimmäistä kertaa veneessä? Mistä arvasit, Jukka? Sä näytät niin jännittyneeltä. Mä vähän oon jännittynyt, joo. Sen takia mä ajattelin istuutua tähän pohjalle. Se on turvallisin paikka. No mä oon kokenut, että ei pidä seistä veneessä, niin mä ajattelin itse asiassa, tää on ehkä vielä turvallisempi. Mutta nyt sieltä. Älä katso pilviä. Tampeleelta kyytiin nousseet. Niin, on mukana. Mä olin kyllä aikannut ostaa, mutta kun Valehtelijaa. Zombiunet.
näin täällä, ei mun vielä pitänyt kuolla. Joskus käy näin, en minäkään mikään kaikkivaltia. Mä olin menossa vaan kauppaan ja sitten... En mä tajua. Se oli raitiovauva. No. Odotat siinä, sieltä tulee kohta muita. Missä mä oon? Wow! Säkin tulit tänne. Näkyyhän. Hyvää iltaa. Tiedätkö, kuka toi on? No kyllä se näyttää aika Jeesukselta. Se on Jumala. Sukunäköä. No onks toi sit Ave Maria vai mitä? Tules Maria sanomaan terveyttä. Näinkö sitä sanottiin silloin? Tää on aika jees paikka. Meillä on kyllä vielä haastattelu sitten. No niin, me voimme tutkia sua. Noin. Hyvä. Niin mulla on niinku vähän toi vatsa ollut täältä. Eiks täällä on vatsalaukku, et se on varmaan vatsalaukku. Se voi olla ihan näästystä vaan. Kyllä, menisimme vähän tonne päin jo vähän mukavammin. Joo, on tässä ihan mukava nyt itse asiassa olla. Eli tätä jalka piti sahata. Jos se sun mielestä on se hoitokeino, niin... Onko tää sun ensimmäinen kerta autokorjaamolla? Minkälaista remonttia sulle tehdään? Mä tulin tänne vatsalaukun takia, mutta nyt kyllä ihan tuolla sahaillaan jo. Tiedäthän sä, että autoilla ei ole vatsalaukku. Niin moottori kai se sitten oli. Miltä susta nyt tuntuu? Siltä, että mä en pysty liikkumaan. Sellaista joskus sattuu. Mutta onneksi mulla on auto. Tuolla se on. Ei me ehditä millään. Se juo kohta se kalja pois. Siinä on myrkkyä, mä juosin. Kulta, onks ne pihvit kohta valmiit? Lapset jo ne huutaa jo nälästä. Lapset on uudessa. Okei, meillä on... Ei, mä tiedän, että sulla oli vähän kompleksi siitä, että meillä oli niin monta lasta, mutta ei... Oi, miksi toi Petteri sun piti ottaa? Se oli pieni. Petteri, mä rakastan sua. Muista se. Nonne! Olin vasta just lentokoneesta. Kiva juttu. Tervetuloa. Kiitos. Istu vaan tähän näin, kohta tulee ruokakuvia. Petteri, tuu sieltä. Minkälaisesta lentokoneesta?
Petteri. Okei. Tässä on meidän nuori poika Petteri. On nyt Petteri. En osaa olla liha. En tiedä mitä. Sä oot jotenkin niin epäkypsän ollut. Takaisin Uuni. Laitas Ai vitsi, se olisi ollut nälkä. Mihin sä olit tehtävässä? Tarjoiltiin niin huono ruoka. No siis mä olin ihan normaalilla lentomatkalla tuosta Kiinasta Helsinkiin, kun Ukrainan kautta lennettiin. Ja... No niin. Mennäänkö me nyt sinne uuniin sitten? Mennään. No niin. Tervetuloa! Sinne vaan. Tervetuloa. Iso hissi. Kyllä, se on minun hissi. Mä otan vaan ne hyvännäköiset. Tässä on myös monta kerrosta. Mä huomaan. Täällä kestää. No? Onko sun lehmiä? No niin, nostaa ne. Ulos! Ammu! Okei, saat tulla takaisin. Kaikki on hyvin. Meillä on lehmä. Mä oon hyvän näköinen. Oliko se 1356 kerrokselta, kun te halusitte mennä? 100 mentiin. Okei, mennään sitten alaspäin. Aina välillä tulee semmosia, että lehmäkin lentää. Ja ajatuksen voimalla mä nousen ja tuolla on mun talo. Ja puro. Anu! Tuu tänne. Takaisin. Taloon. Ja mä päätän syöksulaskea. Istu alas. Mä oon tosi pettynyt suhun. Piip, piip. Miksi? Mitä mä oon tehnyt? Sä et tuonut mulle kakkua. Piip, piip. En pystynyt keskittyä. Se on mun uusi herätyskello. Se ei toimi aina ihan kunnolla. Sun piti jo herätä, sulla se tentti tänään, muistaaksä? Sä oot nukkunut ihan pitkään. Ja mä miettii, että miksi sä et tullut ja sä saat 0 pistettä ja sulla on... Mä oon niin pettynyt. Onko se kakku valmis? Se on ihan varmasti uunissa. Eikö se tentti? Onko se tentti tänään? Tentti. Mitä tentti oli? Ei! Eikö se ruotsi tentti? Ei toi herätyskello koko ajan herättää. Herää nyt oikeesti. Pitäis mun herää? Tuotko sen kakkun kohta? Yritä herätä.
Mä yritän herätä. Yritä. Mä yritän. Ei. Mut se kakku pitää hakea. Okei. Tenttipäivä. Perusaamu. Ja ei oo kakkua. Kaikki olivat unia. Mulla on namu, teksä. Tässä on namu. Ota mä autan sua. Hei, mahtavan kiiltävät kengät. Tuonne vielä. Tule. Otas vaan. Piikit sojottaa. Niin. Usva kerääntyy. Missä on saama? Sama. Se olisi ehkä 10 000 euroa. Älä naura. Ei se ollut 10 000 euroa. Nyt. Tosta jutusta. Tosta nuolemisesta. Se on maailman parasta hunajaa. Taide nousi vielä kaiken lisäksi. Kävin tärvellä. Anna rahaa. En mä tajunnut, se on niin kallista. Mä luulin, se luki 1 euro. Ei mulla oo se raha. On sulla. Kaunis koru. Mummi. Sä saat vähän etumatkaa. Me lasketaan 3. Kannattaisi 1, 2. 2,5. Missä mun kengät? 2 ja 2, 3. Oi, missä mun 2 kengät? ja 3 neljäsosaa. 2 ja 7 8 osaa. Tuu jo, aina sä hidastelet. Mun näet. Unet, jotka päättyivät siniseen ruutuun, kaikki pysähtyivät ja kaikki muuttui sineen. On kyllä hieno talo. Jonka olette rakentanut, rakas. Kiitos.
on sulla. Eikö se ole meille? Ei, koska mä... Takas! Älä valuu pois! Älä valuu pois! Mä tarvitsen tänne. Sinäkö? Jumala. Kaunista. Kukaan ei näe sinua. Niinpä. Mä en edes näe mun omia kättiä. Kato, mä rakensin tän talon sulle. Oi. Kulta, aivan ihanaa. Sinne piti ensin muuttaa yksi toinen tyyppi. Ai jaa. Mm. Mut sit sä rakensit sen kuitenkin mulle. Ei, vaan mä annoin sen sulle sen jälkeen, kun mä olin rakentanut sen. Tää ei oikeesti ole sun elämäsi. Bussi meni jo. Ei kannata odottaa. Täällä tulee heppakyyti! Kuka haluaa? Minä Vaan. No niin, käydään vaan. Tai siis... No joko. Ei vielä. Okei. Ei. Okei. Kai se tajutta on rankka. En mä edes halua tajuta, se on sun tehtäväsi. Joko. Ei. Mä haluan, että sä nyt synnytät mulle pojan. Joko. Ei. Päästään mut nyt lapsille ulos täältä maasta. No joo. Mut tää ei niin helppo. Eikö sä vois vähän edes auttaa? Onnista, perkele, onnista! Älä nyt sinä nyt puhu siinä. Käännypä vähän. Mitä? Leikataan. Joko. Kato. Nyt. Ihanaa. Sua ei enää Tuollakin on lapsi. Tässä on erikin. Hyvä. Kiitos.